Moikka! Se on Linda Julia täällä taas ja mehän jatketaan siis Among Usin parissa, koska viime kertainen video oli niin tykätty ja te toivoitte paljon tätä lisää, joten mehän pelataan! No niin! Jännitystä! Okei, miehistön jäsen, se kelpaa mulle, mutta lähdetään liikkeelle. Seurataan vaikka tätä tyyppiä tässä, että mitä sä täällä puuhailet? Ei vaan. Sillä on kans joku tämmönen steppailu meneillänsä tässä näin. Mä lähden kyllä seuraan oikeesti tota. Noniin, mennään samaan paikkaan. No hyvä, että tänne tuli muitakin, niin oho, tää on kaikki. Ei voi olla todellista. No nyt se piikki lähti. No, samapa tuo. Mä teen täällä tehtävän. Oisko mulla muuta? No niin, sit sinne ei uskalla kyllä jäädä sen jälkeen, kun noin muutkin lähtee sieltä. Mitä? No niin, sabotaasi! Joku pisti ovet säppiin. Mä en pääse täältä minnekään. Mä näin, että se pinkki oli tuolla toisella puolella. Hei, nyt kyllä. Mä lähden pakoon sitä pinkkiä. Tällä hetkellä musta tuntuu erittäin varmalta siltä. Siis aika varmasti pinkki voisi olla tuo impostori tässä pelissä. Se vähän ehkä kattoi, että miksi mä seurasin sitä heti siihen alkuun ja nyt se tajus tämän jutun, että mä tajusin, että sehän se on. No, eikä täällä puhutaan nyt jotain muuta kieltä, niin... No, ääni meni ainakin sinne pinkille. Mitä tässä tapahtui? No, ketään ei lähtenyt tässä kohtaa vielä, mut siis... Enhän mä tajuu tästä pelistä mitään, jos ne puhuu jotain muuta kieltä. Noni, ei. Pinkki. Mä en enää seuraa sua, koska se on vähän liikaa jännitystä tähän peliin. Ketäs täällä on? Noniin, punainen. No hyvä. Noin muutkin tuli tähän, niin sen takia uskaltaa liikuskella täällä. Mutta kuka täällä tekee epäilyttäviä asioita? No täällä ei ollut, siis noi täskit on nyt tossa. Onpa vähän täskejä, siis kafeteriassa täällä on muuten toi, että pitää noi tyhjentää noi roskat. No okei, tää oli tää kansiojuttu. Yleensä muuten tuolla kafeteriassa niin kukaan ei varmaan uskalla tehdä mitään, kun se on niin avoin tila. Niin tässä voi ihan rauhassa ainakin tehdä näitä täskejä sitten. No niin, ai. Tuota pitikin painaa kokonaan pohjaan, niin sitten ne lähtee. Noin. Ja oliko se toinen roskis tai joku juttu on täällä. No tää ei ole roskis, mutta tää on tää kansiojuttu. Mut nää kestää yllättävän kauan, että tossa välissä joku voi sitten liukua tuolta takaa samaan tilaan. No niin, no täällä on jo yksi tommonen turkoosi. Mutta mitä sä teet? Mitä sä teet, Lotta? Siis joo. Nyt mulla on kaksi epäilystä. Tää pinkki ja sitten tää turkoosi. Mitä? Siis eikä nyt mulla... Siis nää äänestykset, ne vaan niinku menee noin nopeasti. Miten voi olla? Siinä on siis tosi vähän jotain sekunteja, koska niissä ei melkein oikeasti kerkee edes mitään niinku äänestään tai mietiskeleen edes rauhassa. Että mikä se on. Tosta vaan roskat roskiin. Ja sitten jatketaan. No joo, keskustellaan sitten, mutta kun mulla ei ole ikinä aikaa edes miettiä, että ketä mä äänestän. Joo, siis eihän tässä ole mitään järkeä. Laitetaan pinkille ääni. Aa, tää on taktinen juttu! Siinä on joku ehkä 10 sekuntia äänestysaikaa, niin kukaan ei koskaan kerkeä sitten äänestään. No, mä ainakin tajusin jo tämän pelin, joten tässä kohtaa ainakin mä äänestän niin nopeasti kuin vaan pystyn. No niin, lähdetään sitten vielä tuolta toi viimeinen täski tekemään. Oho, no niin, sininen ja ruskea tuli mua vastaan. Mitäköhän ne täällä teki? No niin, täällä olisi tää. Tää on just tää vaikein. Ei tää ookaan vaikee, tää ei oo vaikee. Okei, tää on tehty. Jaha, täällä oli vihreä oli tuolla samaan aikaan. Mitä sä täällä teet?
No niin. Okei, älä nyt oikeesti siis. Joo. Siis toi on, siis toi turkoosi, älä oi, ei. Mitä se turkoosi tekee täällä? Mä lähden pois. Mun oli tarkoitus tehdä tuolla joku katselmus, mutta mä lähdin pakoon. Mä lähdin pakoon ihan siitä syystä, koska mun mielestä se turkoosi on oikeesti vähän epäilyttävä. Minähän lähden... Mitä kautta mä nyt lähtisin täältä liikuskelee? Mitä noin kaksi tekee tossa? Mitä ihmettä? Ihan niinku täällä olisi useampi impostori, vaikka siis tässä pelissä oikeesti kyllä kuuluisi olla vaan yksi. Joten nyt mä niinku en luota kenenkään. Olisiko täällä nyt tyhjää? No niin, täällä on ihan tyhjää. Katsotaan. Täällä on tää korttitehtävä. Tai joskus onnistuu ihan heti ja joskus niin ei mene millään. Voisko sä nyt mennä? Liikaa aikaa menee, koska joku voi tulla tänne. Hups, no niin, hyvä. Mä oon tehnyt oikeesti kaikki täskit, jihuu! Joten nyt mä käytän mun aikani siihen, että mä tutkiskelen, ketä täällä on epäilyttäviä henkilöitä. No siis joo, älä viitti, toi... Mä näin ton! Ei kai se meinannut käyttää tota venttiä, koska siltä se vähän näytti. Pitäisikö ottaa hätäkeskustelut tähän väliin? Otetaas. Niin. No, koska tässä on se 10 sekuntia aikaa, niin mä pistän sen tolle. Mulla on ne kaksi vaihtoehtoa, pinkki tai turkoosi. Ja ne molemmat sai 2 ääntä. Ihan oikeesti. Eli kukaan ei lähde tällä kerroksella pois, mut se on jompikumpi niistä. Mä tiedän sen. Okei. Hei, mua saa jättää yksin tänne, ei. Mä en halua olla yksin. No niin, paitsi tietenkään en mä nyt silti voi poissulkea sitäkään, että se voisi olla vaikka toi ruskeekin. Ei voi tietää ihan oikeesti. Mhm. No mä oon näin lähellä, niin mä pääsin tänne heti. Noin. Tehty. Toi ruskea ainakin tuli tänne paikan päälle. Ja eikö muut tee mitään näitten sabotaasien hyväksi? Siis loppuksi meiltä happi oikeesti. Me hävittiin sen takia, koska kukaan ei kerennyt menemään tonne. Ja se oli se pinkki. No niin. Minä olen impostori tässä pelissä. Ei. No, kyllä vaan. Aloitetaan täällä sabotaasit sitten. No, mähän menen tänne niin kuin mä olisin tekemässä jotain tehtävää. Mutta samaan aikaan mä laitan tosta... laitetaan tommoista sabotaasia peliin. Hetkonen. Ai nää tuli tänne. Joo. Okei. Se oli siis täällä. No nyt täällä on nää ja osa on siellä toisessa paikassa. Joo. No lähetään sitten seikkailemaan ja kattelee, että missä päin täällä nyt sitten muut liikuskelee. Että jos mä vaikka löytäisin jonkun sille yksittäisen. Mutta eihän tässä ole periaatteessa vielä mitään tapahtunut, kun mä en ole ainakaan kerännyt mitään niinku tekee. Täällä monet jo kyselee, että kuka se oli. Mäkin laitan vaan kysymysmerkkejä, koska mäkään en tiedä. Nyt ei ole siitä selvyyttä, että kenelle äänen voisi laittaa, mutta laitetaan sille siniselle, joka ton keskustelun aloitti. Okei! Aika moni kuitenkin skippasi, niin näköjään tästä ei kukaan lähde vielä pois. Kyllä. Tosta noin. Mä menen täältä niinku tätä kautta vastaan, jos täältä tulisi joku täältä vastaan mua. Oisko täällä ketään? Ei. Niin ja tossa on sit kamera. Joo, sitä pitää varoa. Siihen ei kannata sitten niinku tehdä mitään. Okei, mä oon täällä niinku mä olisin tekemässä tehtävää. Tuu vaan. Ja mä lähden pois täältä nopeesti. Oho,
se reportattiin aika nopeasti, eli joku tuli sieltä niinku sieltä toista kautta. Kyllä vaan täällä ainakin vaan kysellään, että missä se tapahtuu. Mäkin vaan kysyin, että näkiks ketään tätä tapahtumaa. Oho, oho, kyllä. Siis tällä kerroksella täältä lähtee yksi pois. Ihan oikeesti. No niin, jatketaan. Impostorihan on vielä pelissä. Kyllä. Tosta noin. Mä lähden niinku eri suuntaan, niin sit mä en ainakaan seuraa ketään, koska sellaisista seuraajista tulee aina niinku sellainen olo, että mitä toi nyt tekee. Joo, hei, tuolla olisi tommonen. Aha. No niin. Mä näin siellä niinku sivusilmällä, että sieltä tuli, joo, sieltä tuli lisää porukkaa, eli onneksi mä en tehnyt mitään tossa kohtaa. Mä oon täällä niinku feikkaamassa tota täskiä, että mä mukaan tekisin täällä jotain. No nyt mä lähden pois, koska ei toskaan mitään kannata niinku seisoskella ihan tosi kauaa. Tää kafeteria-alue on niin suuri, että siis siellä on kyllä niinku hankala toteuttaa yhtään mitään. No, pistetään tosta vähän sabotaasi. Toi communication. Tarkoittaako se sitä, että meni ne kaikki ovet kiinni? No, mitä täällä nyt sitten pitää tehdä? Täältä ainakin kaikki menee tänne. Okei. Mitä? No nyt ne lähti. Ja laitetaan taas vähän sabotaasi. Laitetaan tommonen. Katsotaan nyt. Okei. Ketään ei näy. No, voi ei. Toi on toi, missä on kamera. Siinä ei voi tehdä mitään. Oi, oi, oi. Tää on kyllä jännä, koska nyt noi kaikki on tossa samassa nipussa. Ei oikein pysty tekemään yhtään mitään. Olisiko täällä ketään? Eipä ole. No pistetään lisää sabotaasia peliin. Pistetään just toi. Eli nyt mulla on toi, että niitten pitää tulla tänne elektrikaaliin. Ja sit se, joka tänne tulee. Noniin. Oho. No niitä tuli niinku yhtäkkiä noin monta. Mä ajattelin, että mä oon täällä niinku vastassa hyökkäämässä, mut en mä kerennyt. No. Nyt lähdetään sit poispäin. Semmosta. Kukaan ei varmaan nähnyt mitään. Oi, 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 oi. Noni, joku näki tän. Oliks toi vähän riskialtis, koska se oli vaan tollain niin, niin nopeasti toimittu. No. Hei, nyt täällä on mun lisäksi enää vaan kolme, niin katsotaan, kehen nää, niin kun nää äänet kohdistuu oikeesti tässä kohtaa. Joo. Ei täällä ilmeisesti ole niinku yhtään keskustelua, niin en mä itsekään viitti sinne kirjoittaa mitään, koska sit ne oikeesti voi jo epäillä, että se olisin minä. Joten mä äänestän mustaa taas kerran. Puuttuu enää se yksi ääni. Tää on aika jännä tilanne, että mitä tässä nyt tapahtuu. Koska sen jälkeen, jos tällä kierroksella lähtee joku pois, niin sit meitä on oikeesti tosi vähän jäljellä. Okei! Elikäs tosiaankin. Kyllä, tää musta lähti nyt tällä kierroksella pois. Mä en vaan nyt huomannut katsoa, että ketä kaikki muita tässä äänestettiin, mutta lähdetään liikkeelle. Fake täskeä voisi olla siellä elektrikaalissa. Eli mä lähden niinku sitä kohden sitten. Mutta pistetään vähän tästä sabotaasia näille lopuille. Laitetaan. Oho! Sieltä tuli tämmönen hätäkeskustelu. No, mitä nyt? Äänestättekö te ihan jonkun vaan tästä pihalle ilman mitään sanomatta? Mitä? Nyt täällä lukee pinkki. Noi kaksi on nyt jo äänestänyt. Ne äänesti ihan varmaan mua. Mä äänestän tietenkin tätä violettia takas, kun se syyttää mua kerta. Ei! Ai! Tää peli päätti sitten tällä tavalla. Ne halus äänestää mut pihalle, vaikkei kellä ollut mitään todisteitakaan.
Voi että! Siinä oli tämän päivän pelit ja hei, muista jättää sun tykkäys tälle videolle, jos sä haluat nähdä jatkossakin lisää taas näitä pelivideoita. Ja tietenkin muista painaa tosta punaisesta tilanappulasta sekä ottaa siitä kellokuvakkeesta myös ne ilmoitukset käyttöön, niin tiedät aina kun tulee näitä uusia videoita. Nähdään ensi videolla, moi moi!